Hyvää iltaa. Norjan antidoping-toimikunta on asettanut hiihtäjä Terese Juhaukin 2 kuukauden väliaikaiseen kilpailukieltoon. Tuore kilpailukielto päättyy 18. joulukuuta, mutta Norjan antidoping-viranomaiset tekevät tapauksesta vielä lopulliset tutkimukset, mikä saattaa muuttaa kilpailukielon pituutta. Juhauk ei voi osallistua pannan aikana kilpailuiden ohella myöskään ohjattuun harjoitteluun. Kovin mahdollinen dopingtuomio anabolisesta steroidista on 4 vuotta, mutta lieventävät asianhaarat voivat pudottaa sen 2 vuoteen. Norjan hiihtoliitto tiedotti viime torstaina, että Juhauk on jäänyt kiinni Glostebol-nimisen anabolisen steroidin käytöstä. Tärkeä signaali nyt ylipäätänsä oli, että tuli tämä väliaikainen kilpailukielto, joka suoraan kyllä merkki siitä, että hän tulee saamaan selkeän hyvän rangaistuksen siitä, niin kuin se pitääkin tällaisesta anabolisesta aineesta. Että moni on herännyt takajalolle siitä, että rangaistus on pieni, mutta pitää koko ajan muistaa, että väliaikainen rangaistus, jonka aikana sitä tutkitaan, ja lopullinen rangaistus tulee tämän 2 kuukauden aikana. Maailmankapissa viime kaudella 3. yltänyt Heidi Weng jää sivuun Norjan maastohiihtomaajoukkueen korkean paikan leiriltä muun muassa henkilökohtaisten syiden takia.